Ampumasuoritus. Valmiusasennossa aseen perä laskee lonkkamerkin kohdalle ja aseen piippu pysähtyy, jolloin toimitsija laittaa taulun liikkeelle. Aseen saa nostaa, kun taulu tulee näkyville, tämän vuoksi lauto on hajottu radan viimeisille sentille. Morjes! Seuraavaksi esitellään liikkuvamaalin ilmakivääri, eli 10 metrin liikkuvaa maalia ammutaan ilmakiväärillä, joka toimii paineilmalla. Eli paine saa tältä painepullosta, joka löytyy piipun alta. Lähdetään esittelemään asetta täältä aseen peräpäästä lähtien, eli löytyy aseen perälevy ja poskipakka. Molemmat on säädettäviä sekä korkeus- että sivusuunnassa, ja näin saadaan ampujille jokaiselle oikein semmoinen oma luonteva ampuma-asento. Niin kuin näkyy, niin tähän on laittu prikkaa ja kaikennäköistä putkenpätkää. Tämä on niin kuin mulle modattu aivan loistavaksi työkaluksi. Sitten mennään aseessa eteenpäin. Löytyy aseen oikean käden kahva. Tätä oikeata kättä on tähän on laitettu pakkeli, massa, ja sen jälkeen sitä on veistetty puukolla ja kaiken näköisellä hiomapaperilla omaan käteen sopivaksi. Tässä on edessä myös Janin ase ja näkee, että molemmille on väännetty omalle kädelle sopiva kahva. Sitten tietysti löytyy aseesta liipasin ja kiikari, jossa kiikarissa meidän laissamme käytetään ennakkotolppia. Ja nämä nupit on sitten säätövempeleitä, että tolppaa saadaan liikkumaan sitten tarvittavaan suuntaan. Tietysti aseen piipusta täytyy löytyä safety flag, että ase on turvallinen. Aseen edestä löytyy joku karhennus, jonkinnäköinen kumimassa, että saa hyvän otteen aseesta. Eli kun käsi hikoo, niin ase pysyy tosi hyvässä tatsissa tiukassakin paikassa. Ja ihan aseen edestä löytyy piippupainot. Piippupainoja täältä löytyy semmonen 700-1000 grammaa piipun päästä, ja tällä saadaan asetta vakautettua sitten, kun on kevyt ase tarpeeksi hyvin hallinnassa. Ja tässä liikkuvan maalin ilmakivääri esittely kokonaisuudessa. Kiitos. Hitailla juoksuilla taulu on näkyvillä ampuma-aukossa 5 sekuntia. Nopeilla juoksuilla taulu on näkyvillä ampuma-aukossa 2,5 sekuntia. Tämän vuoksi nopeat juoksut ovatkin huomattavasti vaikeampi osa liikkuvan maalin kilpailua. No niin, siirrytään kesälajin pariin eli villikarjuradalle. Villikarjuammunta eli 50 metrin liikkuva maali on hyvin samanlainen laji kuin 10 metrin liikkuva maali. Itse ampumasuoritus ja juoksunopeudet eivät eroa siitä lainkaan. Eroina 50 metrin ampumamatka, tauluna on villisika ja aseena pienoiskivääri. Morjesta! Vuorossa liikkuvan maalin varusteiden esittely, ja aloitetaan aina sieltä ylimmästä, eli lippiksestä. Kesäisellä säällä voi olla tarpeen, minä en tarvitse. Sen jälkeen ehkä tärkein jokaisen ampujan varustekassasta löytyvä, eli kuulojen suojain. Tässä on ihan tämmöiset perinteiset kuppikuulosuojaimet. Näyttävät ihan siistiltä ja on kyllä erittäin tärkeä varuste. Sen jälkeen ollaan Moussen valmistamassa aluspaidassa, joka varmistaa sen, että aina on samanlainen fiilis siellä takin ja ihon välissä.
Eli ei tule ylimääräisiä ryppyjä ja materiaali on hengittävä. Kesähelteelläkään ei tule ihan hirveä hiki. Sitten on ampujan takki. Vuorossa on minun takkini. Täällä on lonkkamerkkiä, josta lisää vähän myöhemmin. Löytyy taskua. Ei siinä sen kummempaa, se on nahkaa ja sisäpuolelta tällaista kanvasta. Melko tukeva, mutta nykyään on kehitetty parempiakin takkeja, jotka on muovista. Ja ne on tosiaan vielä huomattavasti nahkaa tukevampaa materiaali. Tässä penkillä on tosiaan Sami Heikkilän takki, kuten selkälapusta näkee. Ja arvokisoissa kuljetaan juuri vastaavanlaisten selkälappujen kanssa. Sitten käydään housujen kimppuun. Urheilulaji kun on, niin käytetään yleensä ihan verkkareita tai jotain muuta joustavaa kangasta. Ja mä oon aika hengen asia, että käytetäänkö samoja housuja joka kisoissa. Itsellä ainakin taipumusta pistää aina samat housut tärkeisiin kisoihin alle. Ja treeneissä käytän myös samoja housuja. Sitten on ampujan kengät, Sauerin aivan erinomaiset pistooliampujille alun perin kehitellyt kengät, jotka kuitenkin liikkuvamaalin ampujatkin on löytänyt viime aikoina. Ajaa asiansa aivan loistavasti. Varustekassi on pakattu, joten minä lähden tästä radalla. Oh, that's...